olin vielä pienoinen lapsonen, jo silloin mä tiesin, et palaan vielä. Mun muistoni aina on siellä. Sen vuolasta virrasta lohtakin sai, ol arkinen aamu tai sunnuntai. Niin vapaana ioki virtansa vei, ja kahleita tunnettu ei. Kun keväällä koskea laskettiin, niin Haminan torille päädyttiin. Siellä markkinatouhua katseltiin, ja morsian myös kihlattiin. Jos muisti siellä vääntää ain vääkkyrään, niin silloin ei kirpassu kipinään. Tuo ohjeena siellä ain tunnettiin, ja aina se myös muistettiin. Ja aatoksein käy yhä entisen, näen kotoisen pihapuun silmissäin, ei unohdu se mielestäin. Tuo rannikon helmi niin kaunis on, sen kesäinen idylli verraton. Myös tieni mun sinne vei uudelleen, ja palasin entiseen. Vaik ioki vapaana virta ei, ja lohenkin tilalla nyt on sei. Silt rannikon helmi oot kaunehin, taas aatoksen käy muistoihin. Iskelmien ääraittaan toivotellaan tervetulleeksi kaikki kuuntelijat oikein lämpimästi mukaan. Perämeren Helmi-nimisellä valssilla aloitimme tällä kertaa. Hanuritaituri Seppo Leinon säveltämä ja sanoittama ja myös sovittama kiinni. Ja myös tämä harmonikkataituri oli tässä laulajan mukana kiinni. Eli Eila Torvela oli tämä laulaja ja Seppo Leinohan häntä sitten hänen johtamalla orkesterilla sitten säesti. Sen verran Eila Torvelastakin, siellä hyvät kuuntelijat, hyvin paljon olette toivoneet myös Eilan musiikkia. Ensimmäinen päivä syyskuuta 1958 syntyi Eila Torvela ja 9.9.1997 hänen maallinen matkansa täältä päättyi, eli tarkoittaa sitä, että 2017 20 vuotta on jo kulunut sitten, taikka tullut 2017 täyteen. Tänään teille kuuntelijat sen verran nyt täällä Liisa Helve ja Erkki Rantasen vieraana studiossa. Me olemme tien päällä ja me olemme liikenteessä, mutta musiikillisesti me emme ole sen enempää tien päällä eikä musiikissa tai tuolla liikenteessäkään. Eli meillä on musiikki ihan tällaista perinteistä tanssimusiikkia, iskelmää, juuri sitä, mitä hyvät kuuntelijat olette toivoneet. Mutta puheessa me mennään, kyllä me matkataan vähän linja-autoissa ja me odotellaan tuolla linja-autopysäkillä. Teistä varmasti on melkein poikkeuksetta varmaan jokainen jossain elämänsä vaiheessa ollut kulkenut bussilla ja tietää sen, että mitä se on, kun odotellaan linja-autoa ja ei se tulekaan aina silloin, kun sitä odotellaan, taikka se on pikkusen myöhässä, niin sitten jo tuskastutaan, että voi tuleeko vai eikö se tule. No aina se kuitenkin tulee. Tänään tosiaan täällä on linja-autokuljettajana jo
yli 30 vuotta ollut ja sitä rattia vääntänyt ja kääntänyt. Kari Andersson, tervetuloa. Kiitoksia. Askaisissa olet syntynyt, mutta nykyisin sitten jo, ei ihan Turussa, mutta tässä Turun lähistöllä kuitenkin jo Raisiossa asunut jo vuosiakin vai vuosikymmeniäkin? Sanotaan semmoinen 79 lähtien. Jaha, mutta mennään tässä sanoin, että jo yli 30 vuotta olet ajanut linja-autoa, mutta mennään kuitenkin siitäkin vielä taaksepäin. Ihan sinne pieneen Kariin, pikkupoikaseen sen verran, että oliko kuitenkin kiinnostus aina, leikit varmasti autoilla, oliko kiinnostusta jonnekin linja-autoon tai ylipäätänsä autoon? Totta kai pojilla on aina ollut autot. No, tämä ammattihan on tullut mulla niin kuin verenperintönä. Eli kyllä mä olen niin kuin rattiin vääntänyt jo 4-15 kesäisenäkin, eli pihaan käännetty autoja, pesty ja jopa joskus varmaan tielläkin öksytty. Ilman korttia. Ilman korttia. Jos meillä nyt on poliisit siellä kuulolla, se on onneksi niin vanha asia. Se on vanha asia jo. Sanotaan 60 lukua, 70 lukua. Niin, ei siitä enää tule mitään harmia. Ei. Ei varmasti. Ei tule. Niin, sen aikaan tässä kyllä olemme puhuneet, jos puhutaan näitä musiikki-ihmisiäkin, niin moni meillä näistä musiikki-ihmisistäkin on kertonut, että siihen aikaan, sanotaan juuri nimenomaan, kun ovat olleet siinä 15-16-vuotiaita tai ainakin ennen kuin se kortti-ikä on vielä ollut mahdollinenkaan, niin on ajettu henkilöautosta nyt puhumattakaan, mutta on ajettu tila-autoa tai on ajettu pikkupussia tai jotain tällaisia ilman korttia. Ja en tiedä, onko se sitten niin kauhean vaarallista ollut, jos ei ole kerran mitään vahinkoa eikä kolareita sattunut. No, sanotaan siihen, verrataan, että ajatellaan, että 60-70-luvullakin niin liikenne oli paljon pienempää kuin nykypäivänä. Ja ehkä oli niin kuin huolellisempia kuljettajia, autot oli vähän, niin kuin sanotaan, huonompia, että ei ollut näin hyviä ajettavuuksia kuin nykypäivänä, ja on vauhti kasvanut siitä. Tie on tullut paljon paremmaksi, silloin ajettiin hiekkateitä. Niin. Nythän kaikki on melkein kestopäällystetty. Kyllä. Asfalttipintaa. Kyllä, jopa maaseututietkin ja maaseudulla, no totta kai siellä kyllä vielä on. Löytyy sieltä, mutta aika pitkälti jo ovat nekin. Sanotaan kinttu, kärrytiet, joo, mitä siihen aikaan, kun mä olin lapsena, niin oli hiekkatietä. Nyt se on päällystettyä tietä, eli joskus sinnekin ajetaan, niin se on suoristettua, päällystettyä, tietää, että ei ole semmoista enää kuin ennen. Niin. Se on ihan totta, että kaikki on muuttunut. Totta kai on muuttunut työympäristö ja työ. No, työ itsessään ei ole muuttunut. Kyllä sitä autoa samalla tavalla ajetaan ja sitä rattia kyllä väännetään, että se ei ole miksikään muuttunut, mutta maantiet on muuttuneet ja tietenkin sitten ehkä siihen työhön liittyviä asioita on sellaisia, jotka on muuttunut. Mutta me puhumme niistä enemmän. Hengähdetään tässä, tämä äänitarkka Erkki Rantanen näyttää minulle, että nyt on musiikin aika tässä välissä. No niin se taitaa olla ja mennään sillä musiikilla ja jutellaan sen jälkeen ja otetaan Dani tähän mukaan ja kaikki entinen. No vähän entisistä asioista mekin puhumme. Täällä on sitten taas tätä säveltäjäpuolta vähän näitä vieraampia, kun tämä äänitarkka joskus laittaa minulle kielitaidottomaan näille tällaisia, että aina saan vähän katsella, että mitenköhän ne sanotaan, mutta Basil Hudson ja Bayer Hudson ovat säveltäjinä ja Saukkeli Sauvo Puhtila on tehnyt suomalaiset sanat ja Jaakko Salon sovitus ja Dani eli Ilkka Lipsanen ja Esko Linnavalin orkesteri. Tässä oltiin vuodessa 1964 ja tässä Perämeren helmi ilmeisesti jätin tämän vuosiluvun sanomatta. Siinä oltiin vuodessa 1979. Musiikilla mennään eteenpäin. Olkaa hyvät kuuntelijat kuulolla. Tänään liikutaan puheen merkeissä tuolla tien päällä ja liikenteessä. Ja studiovieraana on Kari Andersson. Olkaapa kuulolla. Kaikki entinen,
tänä hetkenä uutta on. Aika onnen ja auringon, kaikki entinen. Sinä muistat sen, koko maailma riemujen. Kahden keskisten hetkien, kaikki entinen. Nyt sen uudelleen, sinä luokseni toi. Sinä vain näin muuttaa, ajan riennon voi. Kaikki entinen. Jota vuosia kaipasin, nyt jo totta on sittenkin, kaikki entinen. Sinä luokseni toit, niin kuin ihme suurin, ajan muuttaa voi. Kaikki entinen, meille kahdelle uutta on, aika onnen ja auringon, aika rakkauden. Kaikki entinen, kaikki sen hetken pyörit mielessäni. Se oli kuin unta, mietin jälkeenpäin. Tiedän vielä me nähdään vaistoni, sen jotenkin kertoo enkeli. Sä ihana oot. Silmäsi muista, kun ne katsoi mua. Lähestyit hiljaa, taisin lamaantua. Sä olit kuin kaunein unelma, sun tuoksusi tunsin iholla. Sä ihana oot. Jos kuulet meidän laulun tän, niin tiedät silloin missä me nähdään. Jos tänään saisin kanssas tanssien, taas tuntea sun lantees notkeuden. Lähelläsi sun, oh, lähelläsi sun, oh, on hyvä olla mun. Jos tunnet mua kohtaan sillä tavalla, taivas on auki tänä iltana. Jos tarina päättyy suudelmaan, on planeetat silloin kohdallaan. Sä ihana oot. Jos kuulet meidän laulun tän, niin tiedät silloin missä me nähdään. Jos tänään saisin kanssas tanssien, taas tuntea sun lantees notkeuden. Lähelläsi sun, oh, lähelläsi sun, oh,
Jos kuulet meidän laulun tämän, niin tiedät silloin missä me nähdään. Jos tänään saisin kanssas tanssien, taas tuntea sun lantees notkeuden. Lähelläsi sun, oh, lähelläsi sun, oh, on hyvä olla mun. Lähelläsi sun, oh, lähelläsi sun, oh, on hyvä olla mun. Iskelmien Raitassa täällä olemme ja musiikkipuoli on tätä perinteistä iskelmämusiikkia, tanssimusiikkia ja meidän laulu oli tämä äsken kuultu Matti Ruohosen säveltämä ja sanoituksessakin Matti Ruohonen Jiri Nikkisen kanssa ja Veikko Samuli tehnyt sovituksen. Matti ja Teppo sekä studioorkesteri on tässä vielä mainittu. Tämä oli Poikien äänitteeltä vuodelta 2003 ja täällä me jatkamme tässä sanoin alussa, että olemme tuolla tien päällä, ja, mutta ei niinkään musiikissa, tai kyllähän tien päällä varmasti tämä musiikin kanssakin nämä laulajat, jos ajatellaan, niin siellä tien päällä kyllä kulkevat paikasta paikkaan. Mutta meillä täällä studiossa on studiovieraana Kari Andersson, ja me jatkamme nyt sitä linja-auton pyöritystä ja kuljetusta, ja vuodesta 1985 silloin työpaikka on ollut, kun olet aloittanut Jari Lehtisen liikenteessä ja edelleenkin on sama työnantaja. Tosin nyt sitten on Lehtisen liikenne muuttunut vaan, tai muuttanut nimeä, eli nyt ollaan Turkubussissa, mutta isännöinti on kuitenkin sama, eikö Kari näin ole? No sanotaan, että nyt on niin kuin sukupolven vaihdus. Niin. Jarin tytär ja hänen miehensä hoitavat tällä hetkellä niin, tätä firmaa. Kyllä. Kuvioissa kuitenkin mukana varmasti Jarilla täydellä teholla. Niin, sitä ajattelinkin, että täydellä teholla kuitenkin siellä, mutta sitä ansaittua eläkevuosiakin vähän sitten kannattaa tosiaan sitten muistaa ja vaalia, vaikka siellä taustatukena ollaankin hyvänä taustatukena kuitenkin. Mutta silloin 85, jos sieltä ajatellaan, niin muistatko vielä, minkälainen päivä oli se, kun lähdit ensimmäisen kerran sieltä ajamaan sitten liikennettä? Mitä se oli? Oltiinko kesässä vai talvessa vai mikä se oli vuoden aika? Se oli talvea jo joulukuun alkupuolella, kun sanotaan vähän niin kuin novisina, kun oli ajanut keikka sanotaan tilausajapuolta, niin linja oli aika hakusessa, että opetteli pelkäs ensi alkuun pikkasen. Siitä se pikkasen aina lähti enemmän ja enemmän. Ehkä pikkasen myöskin ujostutti nuorena, niin, nuorempana poikana. Totta kai. Ja silloin ajettiin sitten sieltä, oliko Paattinen? Turku Jäkärlä, Maaria. Kyllä. Ja se oli niin kuin mun monopoli, eli pelkästään sitä ajettiin siihen aikaan. Kyllä. Muistatko, mikä siihen aikaan oli linja-auto? Taksa, mitä maksoi Paattisilta Turkuun? Sitä en muista, mutta viimeisiä, ennen kuin liityttiin yhtenäistariffiin, niin Tortinmäestä on 32 kilometriä. Niin. Ja silloinen asiakas maksoi 14 markkaa. Jaha. Eli illalla, kun hän tuli kotiin, hän maksoi 14 markkaa. Aamulla, kun lähti töihin, hän maksoi 5 markkaa. Miten se oli? Myyten? No se, kun kaikki liityttiin silloin niin kuin yhtenäistariffiin. Silloin niin jokainen oli niin kuin yhdenvertaisia. Eli Tortinmäkeläinen ei ollut yhdenvertainen esimerkiksi, sanotaan, kaksi kerras Hirventalous, koska siellä ajoi. Puhutaan keltaisesta vaarasta, eli keltsuista. Keltsu toi hänet vitosella. Ja matkaa melkein sama. No niin, joo. Ja silloin oli paperilippujakin, totta kai vielä oli. Paperilippuja oli. Ja sitten oli 10 matkan, puhuttiin blankkokorteista. Joo, kyllä. Nyt on tällaisetkin
muistojen joukossa? Ei ole paperilippuja. Niitä löytyy vielä. Mä puhun meidän niin kuin vanhojen partojen seura, eli linja-autohistoriallisesta seurasta. Niin ollaan pyritty vaalimaan kaikkea tämmöisiä vanhoja. Ja meillä on niin kuin vanhoja linja-autoja myöskin niin kuin vielä. En tarkkaa lukumäärää muista, mutta niitä on 230 kappaletta. No niin, joo. Kyllä se aika on muuttunut. Totta kai se on muuttunut joka paikassa, mutta kyllä se on muuttunut siinä liikenteessä ja linja-autoliikenteessäkin. Ja jos puhutaan nyt Suomi 100 vuotta, niin kyllä se, jos ajatellaan nyt tähän, mennään tähän Lehtisen liikenteeseen sen verran, että 1927 Lehtisen liikenne aloitti. Kyllä. Niin 2017 90 vuotta. Näin on, näin on. Siinä on kyllä melkoista myllerrystä tapahtunut sinäkin aikana, mutta täällä mennään musiikille ja jutellaan taas sen jälkeen. Ja Rakkauden syksy on tangoa tulossa teille, Aarne Jokelan säveltämä. Sauvo Puhtilan eli Saukin sanat ja Matti Viljasen sovitus, Aimo Sakseliin ja Aarne Jokelan studio-orkesteria ollaan vuodessa 1965. Meidän musiikkimmekin on aika sieltä, on 60-lukua ja on 70-lukua. Tämä äänitarkka Erkki Rantanen on vähän katsonut, että menneissä vuosikymmenissä ollaan, mutta mennäänpä musiikilla. Kaiset lehdet jo lennähtää viemänä tuulien. Kuihtunut ruusu mulle jää muistoksi menneiden. Kauan ei hehkua ruusu saa, syksy sen loiston vie. Odottaa syksyn kulkijaa, autio kylmä tie. Aamuna ihanan kevään heräsin tuntien. Päivän niin säteilevän saapuvan rakkauden. Kesä on mennyt jo, tiedän sen, kaikesta maksetaan. Mukana keltaisten lehtien rakkauden syksyn saan. Kaukana kevät on toinen, matka niin pitkä on. Vaikka kulkea voinen, löydänkö auringon? Kesä on mennyt ja muisto sen, kuihtunut ruusu vain. Mukana keltaisten lehtien rakkauden syksyn sain. Keltainen matto jalkojen alla, pilvistä katto päälläpään. Kävelin puistossa sivummalla, kohta mä siellä sinut näen. Myöhässä tulit, kuten sä aina, vältellen väistit suudelmaa. Asias kerroit niin, ettei paina mieltä se kauempaa. Sanasi kuin tuli kirjain. Aina palaavin, sieluni siirtyivät.
katselin, värit vei tuska, kuulin tään. Loppui sun rakkautes, josta mä elin, syytä en ymmärrä vieläkään. Puisto on alla muistojen seitin, palana sieluni maisemaan. Varrelle tunteiden pitkän reitin, kasvos jo katoaa. Sanasi kuin tuli kirjaimin, silmini piirtyivään. Liekeinne aina palavin, sieluni siirtyivään. Sanasi kuin tuli kirjaimin, hirvelee sisälläin. Sammutti ne nyt jo kuitenkin, toinen mun silmistäin. Iskelmin Aara-aitassa täällä olemme edelleenkin ja tuli kirjaimin oli meidän äsken kuultu laulumme. Ahti Nikkosen ja M. Kuoppa tässä tekijöinä sävellyksen kohtaan ja M. Niskanen sanoittajana ja Jukka Lampela tehnyt sovituksen ja Lasse Hoikka ja Souvarit, levytysvuosi 2002. Täällä jatkamme liikenneasioita. Studiossa Kari Andersson. Vasta noin 30, reilut 30 vuotta linja-autokuljettajana ollut. Ja Kari, oikeastaan sinne alkuaikoihin niin kuului tässä, jos puhuttiin näistä lipuista, paperiliput sun muut, niin on se varmasti näihin päiviin verrattuna ne tilityksetkin kaikki muuttuneet siellä, että millä tavalla silloin sitten, millä tavalla ne tilitykset, millä tavalla kuljettaja teki niitä tähän päivään verrattuna? Onhan sekin varmasti muuttunut. No sanotaan, että siihen aikaan se oli paljon monimutkaisempaa. Niin kuin meilläkin, kun taksa vaihtuisi joka 2 kilometrin välein, niin oli semmoinen laite siihen aikaan kuin Almex. Ja itse otettiin aina numerot ylös. Eli siinä 6 kilometristä 32 kilometriin. Ja se merkittiin vihkoon tai lappuun ja pistettiin tilityksen mukana. Tilitystä ei silloin kyllä tehty joka päivä niin kuin nykypäivänä. Eli silloin se voisi olla kerran viikossa. Ja riippuu siitä paljon, kun rahaa oli mukana. Ahaa, että muutoksen on kokenut sekin puoli. Totta kai on, ainahan uutta mennään, aina uuteen mennään. Varmasti joka melkein vuosi vuodelta mennään aina jonnekin uuteen asiaan. Joo, koska rahasummat on suurentuneet ja myöskin kaiken näköisiä tämmöisiä varkauksiakin sattuu matkan varrella. Ne on tehnyt niin kuin sekä meidät että liikennöitsijät niin kuin sanotaan vähän niin kuin tarkkaavaisemmiksi, varovaisemmiksi. Niin, jos tähän turvallisuuteen, jos ajatellaankin, että minkä laisia. Onko koskaan sinulla tullut näiden vuosikymmenten aikana, onko tullut mitään sellaisia turvallisuuteen liittyviä, onko tullut jotain, onko tullut varkauksia tai muita tällaisia, että on uhattu sinua tai mitään tällaisia? Ei.
täytyy niin kuin koputtaa maalaamatonta puuta. Niin. Että tämä pienen urani aikana, mitä mä olen nyt rattiin vääntänyt, niin ei ole sattunut mitään tämmöisiä mulle. Mutta kun kuuntelee, niin kyllä työkavereilla on sattunut. Että on reppuun viety, on renkiä viety, tämmöisiä pieniä. Niin, kyllä varmasti niitä on, niin kuin niitä varkauksia totta kai, kun niitä joka puolella tehdään, niin mikseikö mukaan. Vaikka varmasti nyt on, että käteistä rahaa ei kuitenkaan niin paljon nyt vielä, tänä päivänä vielä vähemmän sitä rahaa on siellä, käteistä rahaa siellä laukussa, kun maksetaan korteilla ja maksetaan kaikilla mahdollisilla muilla, niin varmasti se käteinen raha on hyvinkin pieni siellä. Se on pieni, kun tilitys tehdään joka päivä. Niin, pidetään summa pienenä, niin maksimoidaan tällä. Tämä näin hävikki on pieni, niin, jos jotain sattuu. Kyllä. Onko teillä käytössä jotakin sitten tällaisia puolustusmenetelmiä, millä sitten tulee tällainen? Ei valitettavasti ole mitään muuta kuin tämä oikea ihanu. Ja koska nykypäivänä on semmoinen tilanne, että me voidaan itse saada suurempi tuomio kuin tämä kyseinen henkilö, ketä anastaa meidän esimerkiksi rengin, niin se on vähän kaksipiippunen homma, että ei parempi melkein antaa se renki juosta, kun lähti juoksemaan ja tappelemaan vastaan. Niinpä, tässä jossain vaiheessa olen kuullutkin joskus joltain teikäläisiltä, että työnantaja joskus on niin päin sanonutkin, että ja olen eräältä työnantajaltakin liikennöit sieltäkin kuullut tämän, että jos sellainen tilanne tulee, varsinkin kun on monta ja jos ollaan aseen kanssa uhkaamassa sitä tai aseella uhaten tullaan, jollain puukon kanssa uhkailemaan sitä reppua, niin melkein kannattaa siinä vaiheessa sen pienen sisällöllisen repun antaa ja sanoa, että parempi kuin lähdet sillä, että säilyy hengissä ja muutenkin, että ei kannata vastaan tapella silloin, kun tulee tällainen uhkaava tilanne. Joo, kyllä se ihan totta on, että parempi antaa se raha, kun henki lähtee tai niin kuin loukkaa itsensä niin paljon vakavammin. Kyllä. Mutta munkin, niin, kun on ajanut näinkin kauan, niin mun ei tarvitse niin kuin niitä pahempia yövuoroja viikonloppuisia paljon ajaa. Että nuoremmat, ketkä on aloittavat, niin he, ja ketä ajaa enemmän iltavuoroja, niin ne ajaa niin kuin yövuoroa. Niin. Kyllä, niin niissä se riski sitten aina suurempi on kuin päivävuorossa. Kyllä. Ja jatketaan taas sitten edelleenkin. Mennään musiikille ja otetaan Uskollinen sydän, Unto Monosen säveltämä, Teuvo Numelan sovittama, Sanna Toivanen tässä laulajana, studio-orkesteria vuodelta 2010. Rakkautta tielle meni, etten sua pettä voi, mä en. Tiedät rakkaani sen, sydän uskollinen. Syki rakkautta tielle meni, siitä saan sydämen. Uskoin toivon ja onnistuin, sinun silmistäs kaiken luin, että rakkaus kestävä on, kun sen ymmärtää. Aamuin, päivin ja
uskollinen. Pohjavirustus onnelle on, sitä ei valheetkaan voi murta sisältä sun. Sydän uskollinen, aare suurin ja korvaamaton, sointi kun yhteinen soi, siihen taas rakastuin. Iskelmien Raitessa täällä olemme ja studiossa linja-auton kuljettaja Kari Andersson ja me menemme tuonne tien päälle. Ja Kari Andersson, jos tässä nyt ollaan puhuttu vähän, millä tavalla se on muuttunut se maailma sieltä, niin varmasti monella tavalla, mutta niin on muuttuneet ne linja-autotkin, jos sieltä ajatellaan silloinkin jo vuodesta 1985 ja jos tullaan näihin päiviin ja näihin vuosiin, niin kyllä ne linja-autotkin on muuttuneet. Hivenen. Silloinhan oli koneet edessä, takamoottorit oli tulossa, keskimoottoreita käytettiin, niin kuin nykypäivänä käytetään vain pelkkää kone on takana. Se vaikutti siihen, että monellakin kuljettajalla on huono kuulo. Nyt kun on ilmastoinnit, niin on vilposta. Siihen aikaan ei ollut mitään ilmastointia, oli sivuikkuna auki. Monella kuljettajalla on tuliski reumatismi, kaikki tämmöinen kuului niin kuin siihen työhön kuvaan ja lämmitykset oli. Et muistan senkin ajan, kun silloin 86 talvi, niin paukutti talvella 5 viikkoa, semmoinen 25-35 astetta pakkasta. Me ajettiin turkishaalarit päällä, karvalakki korvilla ja lapikkaat jalassa. Se on sitä historiaa oikeastaan, voidaan ajatella, että tavallaan se on ollut mukavakin, hieno, näky välttämättä, ei ihan kiva asiakkaan kannalta eikä sen kuljettajankaan kannalta, mutta jos sitä nyt ajatellaan, niin se tuntuu vähän huvittavalta kyllä. Se tuntui huvittavalta, mutta silloin siis linja-autossa ei ollut kuljettaja kovinkaan häppöiset lämmitykset, eikä paljon matkustajalla siellä oli, olisiko 2 batteria ollut matkustamossa. Et nykyään kun puhutaan radiaattoriputkista, niin siellä on aika lämmin. Ja nyt kun on ilmastointi, on kesällä vilposta. Että ei tullut niin kuin kuumaa olo lainkaan. Niin, nyt niihin varmasti nykypäivänä siihen jo ihan ammattiliitotkin jo siihen puuttuvatkin tai puuttuisivatkin, että ei se enää olisi varmasti ihan mahdollistakaan sellaisia. No kyllähän, no tämä on uutta tekniikkaa. Niin.
Et kyllä niin kuin ilman ilmastointia olevaa linja-autoa pyörii tälläkin hetkellä. Niin, varmasti. Niin. Tämä on ihan, niin kuin sanotaan, 3-4 vuoden aikaa tätä ilmastointia on tullut tähän. Et niin. Vielä on vanhempaa kalustoa, missä ei ole ilmastointia. Niinpä. Kumpi sitten on kuljettajan kannalta hankalin, jos ajatellaan hankalampi se, että ajaa siinä karvalakki ja karvahaalarit päällä tai talvihaalarit päällä se kylmyys, vaiko sitten se kuumuus, kumpi on sitten huonompi asia, jos täytyy valita, että jompi kumpi? No ehkä se kuumuus on kaikkein hankalin, koska se väsyttää eniten. Niin. Eli tehdään pitkää päivää, niinpä, niin kuumuus väsyttää ihmistä eniten. Kylmyys ei sillä tapaa väsytä. Ei. Ja sen kanssa pärjää, kun laittaa sen kanssa sitten, pärjää, kun niin löytää vaatetta. Kyllä. Kun ei siinä silloin, jos on kuume ja hellettä, niin ei siinä varmasti sellaista ole, että kuski ei voi kyllä ihan ilkoisen alasti siellä kyllä ajaa sitä linja-autoa. No mä luulen, että ainakaan vanhemmat mammat ei tykkäisi ihan hyvää. Ja onhan, meillähän oli niin kuin jotkut käytti, niin kuin minäkin käytin, shortseja. Niin. Eli oli normaali housusta tehty shortsit. Sanotaan, että nyt kun on nämä nykyiset housut, on, niin ne on ihan vilposet. Ei, vaikka ne on pitkät, mutta ne on niin ohkaiset, kyllä, että kyllä niitä pärjää ihan hyvin. Ja tuuleen kirjoitettu tango lähtee soimaan Reino Markkulan säveltämä. Saukin eli Sauvo Puhtilan sanoittama, Esko Linnavallin sovittama, Eino Grön ja Esko Linnavallin orkesteri, levytysvuosi 1966. Kerran tuulessa laulusi kuulin, luokseni iltasen toi. Ja sen toisesta kertovan luulin, kun aivan hiljaa se soi. Niin onnea toivokin vain, kun laulusi kuulla mä sain. En ymmärtänyt, sen tiedän jo nyt, laulu mun vuokseni soi. Silloin tuulessa laulusi kuulin, luotani tuuli sun vei. Laulun toisesta kertovan luulin, toista vain ollutkaan ei. Kirjoitan lauluni tuuleen, luoksesi sen lähetän. Sinä tiedät mun luottavan tuuleen, kuulla ei voi sitä hän. Niin pieni on mahdollisuus, jos sulla nyt on joku uus. Oot onnellinen, voin kestää mä sen, vuoksesi teen mitä vain. Näin nyt kirjoitin lauluni tuuleen, luoksesi sen lähetin. Pyydän kirjoita vastaus tuuleen, jos tulet taas takaisin. Puutamon loisteessa illoin, niin ei sanoja tarvittu silloin. Yksi ainoa katse vain sai jäädä pois. Lause kaunis ja ihmeellinenkin, sinun katseesi kertoi jo senkin. Hyvä luonasi olla ois.
lumon valtaan mä jäin, uskoin toiveen täyttyvän. Sydän kuiskasi näin, minun nyt on yksin hän, kun nähdä sain. Sinut puutamon loisteessa illoin, niin ei sanoja tarvittu silloin, yksi ainoa katse vain. Mutta vain hetken kiitävän verran, sinun katseesi kertoi sen kerran, yksi ainoa katse vain, sen ymmärsin. Sana turhaakin turhempi lienee, mieli toisen kun luokse jo vienee, riitti katseesi silloinkin. Kultainen puu, katsomata uinuvaa, mutta nyt joku muu sinun luonas ollassa, niin onnen sai. Mutta vain hetken kiitävän verran, sinun katseesi kertoi sen kerran. Yksi ainoa katse vain, yksi ainoa, yksi ainoa katse vain. Iskelmien ääraita on tänään teille, hyvät kuuntelijat, ollut vähän sillä tavalla erilainen, toisista poikkeava, että meillä ei ole nyt musiikillista taiteilijavierasta täällä tänään ollut. Musiikkia olemme toki teille soittaneet aina tähän puheen lomassa, mutta nyt me olemme olleet tuolla tien päällä liikkuneet ja studiossa vieraana on ollut ja aivan loppuun asti on Kari Andersson. Ja niin kuin olette kuulleet, niin olette saaneet kuulla vähän linja-autoista, vähän historiaa ja tätä päivääkin totta kai. Ja vieläkin tässä jutustellaan ja musiikkimme on ollut tätä iskelmämusiikkia, niin kuin tämä äsken kuultu tangokin, yksi ainoa katse vain. Pyöreiden punta eli Toivo Kärki tehnyt sävellyksen ja sovituksen ja Orvokki Itä eli Reino Helismaan sanat. Taisto Tammi ja studio-orkesteri, jota johti Nakki Johansson 1964. Kari Andersson, nyt oikeastaan en malta olla kysymättä, kun nyt olemme seuranneet ja varmasti olet sinäkin seurannut ja tullaan näihin päiviin ja tätä päivää, niin mitä sitten, onko turvallinen sellainen tietokoneohjattu auto, missä ei ole edes kuskia? Puhutaan turvallisuudesta. Nopeudet on pieni, mutta siinä on semmoinen huono puoli, että se syö meidän niin kuin työtämme, kun semmoisia autoja ilmestyy. Se ei kylläkään ilmesty varmaan 20-30 vuoteen, mutta se on valitettava totuus, että se on tulevaisuutta. Menisitkö, jos nyt sellainen tulisi tänne Turun, tai tänne yleensä tänne lähistölle, niin menisitkö kyytiin? Raaka totuus, en. En minäkään ainakaan vielä. Kyllä voisi olla kulkeminen kuljettu, en tiedä miten olisi. Mahdottomalta tuntuu, mutta näihin nopeuksiin, että jos sanoit, että tässä ei nyt ole se nopeus niin kovin suurta, niin miten tänä päivänä on tuolla maantiellä, puhutaan ylinopeuksista ja yleensä siitä nopeudesta, niin miten linja-auton, kuinka paljon linja-auto saa ajaa? Kaupunkiauto, eli puhutaan katurista. Katurin rajoitteellinen nopeus on 84. Sitten kun mennään moottoritielle, missä saadaan ajaa 100, puhutaan temposadasta, mikä on katsastettu 100, niin sillä on rajoitus 104. Jaha, että sellaiset ei nyt kovin suuria, mutta ennen, jos taas mennään sinne
ennen vanhoihin aikoihin, sanotaanko hyvinkin aikoihin, niin silloin sai ajaa linja-autolla ainakin minun tietämäni mukaan vähän enemmänkin. Siihen aikaan jokaisella oli, sanotaan 80-luvulla, jokainen auto ei ollut silloin vielä temposatasta, oli ainoastaan pelkästään se 80. Oli rajoitteellinen nopeus. Lapin läänissä saatiin ajaa 100, mutta ne autot kulki, voidaan puhua 110, 140. Puhutaan myöskin, että erään firman autot kulki 160. Jaha, laitettiin vähän paremmaksi sitten. En tiedä, onko asiassa perää, mutta näin väitetään. On kaksi miestä väittänyt. Mä en siitä enää usko. Sanotaan, että se linja-auto sen jälkeen se ei ole enää turvallinen. Eli sinne tulee niin kuin nostetta, se nostaa etupää niin kuin ilmaan, eli puhutaan niin kuin nosteesta, eli silloin siinä ohjattavuus häipyy. Miten linja-autokuskien puvusta tässä huumorimielessä, kun puhuttiin sitä, että mitä sitten kun on kuumaa ja muuta ja millä tavalla, niin käytätkö, onko sinulla sitten valkoinen paita ja myös solmio aina jokapäiväisessä liikenteessä vai onko se pakollinen? Ei se varmasti ole pakollinen, mutta miten sinä pukeudut? Meillä puhutaan pakollisesta, on joko vaaleansininen tai valkoinen, keltainen pikepaita, valkoinen pikepaita ja muistaakseni on myöskin musta. Jaha, ja kun ajetaan tätä niin sanottu föliliikennettä, siinä kuuluu olla se kaupungin keltainen lilja. Et mullakin kun on semmoisia vaatteita, missä ei ole, niin mulla on pinssi kravaatissa, missä on se lilja. Aha, kyllä. Kyllä ne linja-autokuskien puvustokin on muuttunut vuosien myötä. Totta kai on muuttunut. Joo, enää ei ole sarkavaatteita niin kuin ennen oli kuljettajalla sarkavaatteet ja koppalakki. Niin. Nyt on muutamilla kuljettajilla on vielä koppalakki ja sanotaan puhuta Vetskovin Veekasta. Kyllä mullakin se vielä kotona löytyy. Niin. Ja myöskin 30 vuotta vanha karvalakki. Ja kun mä pistän sen päähäni, niin se ei kyllä uuttansa häpeä. Se on aika hyvin säilynyt. No niin, ajatellen sellainen koppalakki päähän, niin sehän olisi hieno. Hyvänen aika sitten. Jos minä näkisin sellaisen kuljettajan, niin ottaisin kyllä monta kuvaa ja laittaisin tuonne nettiin ja medioille vaikka kuinka paljon, että nyt näin tällaisen kuljettajan, kun oli koppalakki päässä. Hienoa sehän olisi. Ehkä se on hieno, mutta sanotaan kuumalla ilmalla se on vähän hankalaa pitää. No on se varmasti vähän hankalaa kyllä, että annetaan teille nyt sitten se vapaus sitten päättää, että onko se koppalakki vai ei. Mutta jos tosiaan Kari Andersson ajattelet näitä nyt jo yli 30 vuotta, kun olet ajanut ja rattia pyörittänyt, niin mikä sen sitten kuitenkin saa sellaisen, että jaksaa vaan, että onko ne sitten ne asiakkaat, matkustajat, aina on varmasti samojakin, on varmasti samoja paljon. Asiakkaita, on huonoja päiviä, on hyviä päiviä. Kyllä. Tuleeko kiitoksia asiakkaille? Välillä tulee kiitoksia, asiakkaat antaa suoraan palan, mutta tulee myöskin niitä moitteita, mitkä menee sitten, niin kuin me puhutaan pääkallon paikalle, eli talliin. Niin. Ja nyt kun on kännykkäaika, niin ihmisillä on erittäin helppo näpelöidä kännykkää, tehdä se valitus pienemmistäkin. Kyllä. Mutta meillä tämä äänitarkka Erkki Rantanen näyttää, että tunti on vain tunti. Meillä pitäisi Kari Anderssonin kanssa tehdä kyllä vielä jatko-osakin ja puhua liikenteestä. Siitähän riittää puhumista vielä vaikka kuinka paljon ja ehkä me teemmekin, mutta tällä kertaa, hyvät kuuntelijat, nyt oli Iskelmien aira, että tämä kuuloinen ja musiikkimme tämän kuuloinen, mitä saitte kuulla ja tulkoon talvi on meillä tulossa. Ja kyllä se syksyn jälkeen kuitenkin aina se talvi tulee ollaan sitten missä ajassa, mutta ainakin se on varma, että joka talvi, jonkinmoinen talvi tulee sitten kylmä taikka vähän leudompi. Pertti Haverisen säveltämä kuin myös sovittama Kari Tapion sanat. Ja
Kari Tapio tässä myös laulajana ja Marko Johanssonin orkesteri ja Vantaan viihdeorkesterin jousisektio tässä vielä mukana ja kapellimestarina koko tässä on Marko Johansson. Kuin myös sitten sovituksestakin vastaa tämä Marko Johansson orkesterisovituksesta. Tämä on vuodelta 2007 ja Kari Andersson, ei muuta kuin oikein kaunis ja lämmin kiitos meidän jutustelusta, meidän vierailusta, turvallisia työpäiviä, turvallista matkaa ja taas sitten minne päin lähdetkin ajelemaan ja ennen kaikkea sinne tien päälle turvallisuutta. Kiitoksia, kiitoksia. Kiitoksia ja kiitos teille kuuntelijat, kun olitte meidän kanssamme. Se on hän, ei mitään voi. Ootan vaan, tää laulu on kokonaan sulle vain. Se sielustain soi. Sun silmiäs mä vertaan tähtiin. Ne lähemmäksi taivaan toi. Talvisiin öihinkin ne luomaan vaan tunteen. Vain luoja kai loi. Kulkoon talvi aikanaan, vaikka hanki peittää maan, se suojansa tahto vain antaa. Kulkoon talvi aikanaan, niin kuin hanki vaivallaan, sua suojella saanhan ja antaa. Rakkauden pikkuisen joka kantaa. Jos rakkautein vain otat vastaan, on siinä kaikki, muuta en tarvikaan. Jos mä vaan sut luokseni saan, silloin vain on onnellinen. Sun kanssas kestän kesätuulet, myös talven viimat pakkasen. Jos vain kuulet sä tän viestin ja jäät päivät hää, ois täydellinen. Kulkoon talvi aikanaan, vaikka hanki peittää maan, se suojansa tahtoo vain antaa. Tulkoon talvi aikanaan, niin kuin hanki vaivallaan, sua suojella saanhan ja antaa. Rakkauden pikkuisen, joka kantaa. Tulkoon talvi aikanaan, vaikka hanki peittää maan, se suojansa tahto vain antaa. Tulkoon talvi aikanaan, niin kuin hanki vaivallaan, sua suojella saan ja antaa. Rakkauden pikkuisen, joka kantaa.